অনেক ব্যাংক আসে। Fits me like a lie. Fire on a task of a Vaajan Vantaan kokoomuksen puheenjohtaja kertoo aika hyvin Vantaan kokoomuksesta, joutuu asumaan poikansa luona. Tästä kaikki lähti about just vuosi sitten tästä kämpässä liikkeelle. Mun unelma oli just teepata Ranskassa kuninkaanlinna Pariisissa. Koska sinne mun oppiinsa Rich Lions tapettiin rotumelakoiden aikaa, kun se oli siitä teippaamassa. Rich Lions oli siis tää tyyppi, joka opetti mua kahdessa kuulu teippaa, joka tuli Harlemista opettaa mua. Me oltiin vitu hyvin frendejä. Hey, this is how we roll, man. Se on hieno, se on mun mielestä koristeellinen se. It's very... Yeah, I like to how it's getting under the canvas. Yeah. And then this is a spare part, so it looks like... Yeah, it's wearing off it and it's making the new design look even more old school. Yeah, it's art. Mä halusin jatkaa sen perintö. Mä haluaisin saman näyttää suomenruotsalaiselle Juhanille, joka oli niin aikoihin mun kilpailija tiksissä. Niin. No just suomenruotsalaiset tommosia, aina veneellä! Voi jumakautta! Juhan! Miten sä kehtaat jyrätä mut? Ota se huppu pois, niin saat pannu! Sitten semmonen jätkä, joka veti aina kommandipipu päässä, kun se leikki oli osa niin kova. Gangsta! Voit sä selventää, mitä sen reissun aikana sit kaikkea muuta tapahtuu? Mä voisin kertoa sen ton matkan aikana, kun mennään. Mitä varmaan jaksatte seuraa? Mun pitää lähteä tapaamaan tuota faijaa, kun yleensäksi sä sanoit, että sillä on töitä, niin se tarkoittaa sitä, että joutuu vähän miettimään taas omaa kohtaloa. Okei. Nyt vaan himaa. Vitsi. Onneksi onnistui toi tesi, eli siltateippaus, mutta oli kyllä... Tiedätkö mun teippikone? Sä tiedät, sä lensi, musta tuntuu, että mulla on laakerit verran. Se tolle niinku pärisee. Se pärisee. Joo, tsekka. Laakeri. Noni, siinä on laakeri siis menossa. No, kyllä se vielä pelittää, mutta se on just pakko. Oh, okei. Okay. Noniin, mutta oikeesti tää on tää mun mesta, missä meitsi nyt punkkaa näihin aikoihin. Tässä tietenkin mun suunnitelma, kuninkaanlinna, tulossuunta, mistä päin tullaan paikkaan, kakkonen aloitus, missä kohtaa teippi ekan kerran koskettaa julkisivun pintaa, sitten teippaussuunta, eli minne päin lähdetään rullattaa, ja sitten pakosuunta, eli minne lähdetään yksinkertaisesti haneen. Ja tässä teippaussuuntaan, pakosuuntaan kaksi eri suuntaa, koska täällä on kiertävä vartija tornissa, joka voisi ampua, jos mä lähden tähän suuntaan, minne on teipattu. Rich Lions on opettanut. Rich Lions, niin kuin näkyy, 80-luvun aitoja kuvia. Mä oon laittanut ne seinälle, että muistaa omat juurensa. Kauan sun meni ton suunnitelman tekemiseen? Suunnitelman tekemiseen mulla on mennyt pari vuotta. Anteeksi, puolitoista vuotta. Joo, puolitoista vuotta, koska mä pidin kesälomasta. Tässä on mulla muistona mun ensimmäinen teippikone. Tätä me kuljetettiin silloin messissä. Ja tässä on oranssi 2 senttinen sitten. Niin kuin huomaa, että tässä on aika iso ero. Siinä on oikeasti, tässä on niin kuin kumipintaan järeempi toi väritys. Tää on vähän niinku museovehe nyt, mä oon pitänyt sitä nyt tolleen, no tos vähän niinku näytillä. Sitten tosi eri boosteja. Tästä on Ranskan boosti. Tää Rich Lions on kehittänyt, minkä mä oon käyttää Ranskassa kuninkaanlinnaa. Tässä on puolukan lehteen. Tuolla on mulla itse asiassa tällä hetkellä yksi boosti menossa, eli boosti on, että kovennetaan liimapintaa. Täällä on tätä liimapintaa, mikä pitäisi olla teipis kiinni. Elikkä se ei nyt vaan sit oo toiminut, että kovaa liimapintaa, mutta ei toimi. Ah! Nyt mun kännykkä soi. Johnny, puhu mulle. On tullut vai? Selvä, okei. Okay. No ihan saman tien lähden tulee. Okei, okay, hyvä, moi. Olisiko pitänyt farkut vaihtaa? Joo, ne kerkeä myöhemmin vaihtaa. Yleensä me meidän julkelle just tälleen päivällä, että se on vielä liian sekaisin se omisteippi höyryistä. Hei! Wow! Pysähtykää! Siis, joo. Siis tuolla on Milla! Älä kuvaa sinne, ettei se huomaa! Siis toi on yks muija, kenen kanssa mulla on ollut silleen snadisti juttu. Silleen,
sille ei jotenkin about ton verran, jos tää on maksimi, niin ton verran. Eikä nyt pitää vaan mennä sinne ja silleen, ettei mokaa. Koska mä kelailen, että mä pyydän sitä ulos. Moi! Kato, mä huomasin sut, katot, kun mä olin tuolla nostamassa tiliä tyhjäksi. Joo. Moi! No moi! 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 Joo. Joo, ei kato, kun mä olin kato, mä oon menossa julkilla ostaa rullia, kato, kun mulla on rullat päässyt vähän. Ai joo. Vähän niinku loppumaan silleen. Noin. Mä olin eilen tekemässä tuon Heurekan, mä tein sinne Tesin. Oli joo. Sitten mä menossa illalla korvapatsasta vääntää varmaan. Mähän teen kerran kuukauden sinne aina merkki, jos sä oot huomannut silleen. Joo, monen sä oot, tai siis... No ei, mä tiedän, siihen tulee vartija silleen. No, lapsi jaksaa hyviä. Joo, se just nukahtii. No niin, mitäs? Vauveli, sehän on ihan... Paija, sä näkyy! Okei, sori, hei! Mitä sä teet? Onneksi vauva nukkuu. Joo, ei nyt enää. Kiitos sori, vaan, joo. Sori, mä... Anna mä laitan tän. Vitsi! Mä mokasin sen. Mä ajattelin, että mä olisin pyytänyt sitä ulos tai jotain kahvijuttu, jotain. Tässä alkoi tulla kauhean show ja yhtäkkiä... No joo, no pitää saada se huomioista jollain toisella tavalla. Kyllä se varmaan arvostaa, että mä vedän korvaan taas mervit. No, lähetään nyt sinne juikeleen. Kaikki menee aina päin helvettiin. Onks mikä tuo kamera? Ai, ne tekee dokkari, mutta se on ihan ok. Se on, ei mitään. Oikeas? Joo, ei tuu minkään. No. Voi tulla. Ei. Laita muuta. Joo, mikäs meininki? En mä tiedä, täs mä oon hajottu vettä vaan koko ajan. Suoma on paskaa. Joo, niin just. Mitä ite? Mä kelailin, jos sulla olisi nää Repro, Veny. Löytyy. Oranssi 5 senttinen. Siis ne löytyy molemmat, mutta oranssissa ainoa mikä on mihinkään, mä voin näyttää jäbälle. Se pääs meinaa vähän kastua siinä vaiheessa, kun ne toinen vittu jengi säätää oikeesti, mä vituttaa teet sillä sä mennä tuot vittu tänne näin, ei vittu on määrä. Sit tossa on toi Red ja Venä. Okei. Mä vedän ton kuitenkin vaan nopeesti ton testeristä kuitenkin. Se kuitenkin on kastunut, että tota... Kato, jos se alkaa tota... Ei susta pakko ottaa, mut sillä on... No kyllä se jonkun verran kei... niin, no pohjaan se menee, joo. Niin. Mut nää on uusia. Ne on uusia, siis joo, nää on ok. Mä oon jotenkin taas sillä, että en mä tiedä, tästä mä dikkaan kyllä. Niin, no Veny on Veny. Niin, Veny on Veny. No joo, paljon se oli? 1500. No, mun nyt sen verran sit löytyy. Ei tää niinku itellekään on helppoa. Tiedät, mitä joutuu tekemään. No niinhän se on, joo. Jatkaa hirveä setä. No niin, makkavikas, mulla on pientä setä. Tarviiks mun laskea näin? Ei tarvi laskea. Ootsä varma? No kyllä mä ne ite lasken. Hei, jota vois laskea oikeesti noin. Joo. Mitä hei, haluuks jotka Jeesus-teppiä muuten? Jeesus-teppiä? Ei mulla vara. Oikeesti? Ei oo vara. Mikälaan Juuhan oli tähän näin vittu, mä sillä möin. Juuhan? Nee. Mitä se Juuhanille myyt? No kai nyt tiedät sillä, mulla on pakko ite päästä vittuun tästä tiksestä. Mua ahistaa tää vitun mästä oikeesti niin paljon, et huh. Maistuuko sä vielä muuta hitit? En mä kyllä imuta nyt kunnon keuhkan tappajaa. All I ever smoke nyt. Remember the time. You remember the time. No, I don't. Okei, okay. No ota rauhassa sen mustaskorkki. Joo. Kypä vajaa. Kypä vajaa? Miten voi olla? Vittu jatkaa laskennelta ihan on. No siinä on. Kiitos. Mut hei, oikeesti ensi kerralla sitten ei mielellään tuota kameraa mukaan. Joo, ei me varmaan tätä enää kauan tehdä. Joo, okei. No niin, tsemppi. Se hyvä. Hyvä. Moro. Moi. I've got serious issues with assholes like you. If you don't believe me, I'll show you it's true. I'm fucking fed up with you, stupid ideas. So are my friends, so don't ever come near us. My sock to be such a complete waste of space. And I got the itch you have to look at your face. I'm fucking fed up with you, Cosmogon Luke. Did you ever try reading a book? Ei sitä ole kyllä yhtään aamuihminen.
pakko sitä jostain vaan rahaa saada, että tää nyt on järkevintä, mitä mä voisin keksiä niinku. Mä elätän itteni teippaamalla, puhdistamalla myös teipit pois. Mulla on tullut tilaus Vantaan kaupungilta. Että korvapatsasta on teipattu ja totta kai sitä on teipattu, kun mä eilisin käynyt teippaan. Tää on välillä vähän, tää on just vähän hassu tämmöstä elämää elää. Mä oon vähän niinku Clark Kent, mä oon Kenttinä. Tavallaan se Kent-muoto on se salaisuus. Joo, siviili on supermies. Yleensä mä jätän semmosen pienen pätkän mun omaa teippiä sille. Mä en ihan kokonaan poista sitä. Kuitenkin noi ammattilaiset, jotka seuraa teippitilannetta, niin jos se yhdenkin yön on ollut siinä patsas kiinni, niin kyllä ne huomaa, että aha! Ei oo Johnny vanhentunut. Kyllä se näköjään on vieläkin tiukka jätkä. Siellä on kato meitsin. Siellä on meitsin. Hetkinen! Miten se näyttää noin hämärältä? Onks se... Onks siinä on niinku... Ei jumalauta! Se on niinku jyrätty, et onks se niinku Juuhan, joka sen on... Näyttää nimittäin ihan Jeesus-teipeltä. Pistetään kyllä pillit päälle. Menkää nyt sillä Mazdan paskalla siitä, tää tulee työmiehet. Nyt lähtee palomuurivaihto. Mistä sun kuuluu, että mä oon käynyt teippaa? Milloin se on teipannut? Miten kauan mun teippaukset on ollut tos noin? Elikkä nyt niinku Juuhan saa koko aika vaan kunnia ja kaikki on silleen, että Juuhan on kova jätkä. Vittu mulla alkaa mennä nyt käpy vittu. Nyt pitää vaan pysyä roolissa, muuten mummat valittaa kytille, että täällä on vittu vantaalainen työmies ihan sekas. Missä se nyt on se mitu? Okei, katsotaan nyt, onko se joku... Joi jumakauta, elikkä se on just niinku... Elikkä Juuhan on jossain vaiheessa on kuullut tai nähnyt tai jotain, ettei se on käynyt teippain. Menee kyllä herra. Onko toi myrkyllistä toi bakteeri? No on ja on varovainen, ettei se rupee mit... Tätä ei saa mennä yhtään iholle. Mitäs se suhisee tuo selässä? Mullakin pitäis olla hanskat, mutta eihän tässä nyt kerkeä kaikkeen. Tonto nainen pitää vaikuttaa. Se pitää noin puoli tuntia vaikuttaa. Tässä voi mennä kahville ja tolleen noin. Eihän tässä olisi ongelma, siis kun kyllähän mun teipit tossa lähtee pois tuolla bakteerilla, kun mulla ei ole niin kallis teippi, että kyllähän toi bakteeri siihen teho. Et mä joudun nyt kaiken oman teipin ottaa pois sen takia, että mä saan Juhanin teipin pois. Elikkä tässä on tämmönen niinku... sikamoinen ongelma. Tähän niinku... Antti Tuisku olisi lämmittämässä Anna Apreon keikkaa, niinku double mistake. Mulla on oikeesti sipuli 3 ensimmäistä kuorta jo hajonnut. Kun ei toi mun oranssikaan mitään kauhean halpaa oo. Sit niinku yks menee. Mä en ensinnäkään niinku ymmärrä, että mistä se on niinku saanut tietää, niinku, että mulla on teippaukset. Mä etän hakee kahvilla jotain. Se vale asu kunnossa on. Siihen taisi jäädä Juhani teippi eikä sun teippi. Sitä ei saa vaan. No ei sitä nyt saa. Voi vittu! Mä lähen nyt himaa! What makes two lovers drift apart this way? Other arms lie waiting, but
but the memory surely stay. It turned out wrong. Mä näin, että sä olit Juhanin kanssa McDonaldsissa. Hey, hey! Juhan on paljon parempi! Mene! Got this lonely feeling like I'm blowing in the wind. Mitä helvettiä sä täällä teet? Joo, mä arvasin, että aika hyvin jätkä herää, kun pistää ton grammofoni pyöriin. No hei, asia. Pistä host jalka, jääpällä on keikka. Mitä? En mä tee enää mitään keikkoja. Miten sä pääset sisään? Lähden menee! Oikeesti, pistä host jalka. Mustaleski odottaa sua. Mitä? Mustaleski? Oot sä tosissas? Sitten mua voi ahistaa. En mä saa herätä näin nopeasti. Teisikö mulla ollut pienen astma? Mulla on nytkin pulssi joku 120, vaikka mä oon just herännyt. Lähetä mene. Sä oot nähä mun uuden auto. Musta leski on ostanut mulle uuden kiesi. Turbo. Tää on turbon mittari, mutta... Pidä nyt turpa kiinni. Joku päivä turbo. No okei, mä oon about valmis. Mä oon pistä jotain housuilta ja... Sä oot kyllä tommonen koko vartalospeliä. Koko vartalo. Hirveen makuus limu. Onko tää ollut kauan tää sohva? Sitten mitä muuta kuin on. Kovat on mittarit. Hei, lähetään nyt. Lähetään. No niin, lähetään sitten. Okei, jääpä menee sitten takakontti. Siis miksi mun pitää mennä takakonttiin? No, sä joudut menee takakonttiin, koska tää on mun ensimmäinen keikka, tää pitää mennä hyvin. No ihan sama, ruvetaan vaan lähteä. Hei! Tulis laittaa takakontti kiinni! Joo, älä huuda! Noni! Varo päätäs! Mä vittu pavata, että mä pavataan sua! Vittu mä puhkasin sun kalvot, vittu pasianssi! Niin jääpä teki sitä dokkaria. Metsihän voisi samaa vähän esitellä jotain, kun metsi nyt on kuitenkin tätä tietoa ja uutta kiesiä tässä alla, niin tota... Lähetään hän alkuun. Nahkaratti. Punaiset osat on vedenpitäviä, peilipallo, vitun makea, auringonlasku, niin tulee koko auto punaiseksi. Tää onko bordelli, tuoksu muija, tän kun muija, karvanopat tottakai, valosensuri, joka kertoo, jos valot jää päälle ja ovi auki. Kaasus on tilaa, vaihdelaatikko, aurinkolasit ei toimi, lisätuet, kiskot toimii, turvavyö toimii. Käsijarru toimii. No joo, lähetään. Mitä ruveta lähteä. Väistykää nyt niitten vittu pehkeen. Mut tolle voi näyttää just vielä tähän näin niinku. Kuuntele mä käynnistä. Se on ku pikku vauva kuiskais korvaa. Isi. Kuuntele. Se on just kun on timmikone, niin kierrokset tulee saman tien alas kun ne menee ylös. Niinku ehu. Se mikä menee. Ehu. Tänä viimeisen kerran mä en jaksa kuunnella. Tavallaan mä en ole tänään vielä käynyt tiksis, niin pakko käydä tänään. Että tota, jengi huomaa, että päällikkö on tullut kaupunkiin. Tarts on tullut viidakkoon. Jani on löytänyt miehen. Hyvä suora, pitäisikö vähän kiihdyttää, kytti ei näy. Ai, aika kiihti nätisti. Näitsä, ääni ei muuttunut, mut mittari muuttu. Se on just hyvän koneen merkki. Ääni järjestetty, turbo imee, eksä. Ilmaa. Kato, muija. Mikä meininki? Tässä voi silleen just vetää tossa sähköikkunaefektissä.
Siit et saa vähän huomioon, niin muka vahingossa silleen, että... Oho! Anta, huomaa, että on länkkäri tullut. Siinä on mui vittu, siinä on perseet jo kindermunas. Täynnä yllätyksiä. Ihan hyvän näköisiä. Ihan hyvän näköisiä, mutta ei ne oo muijatkaan hassumpia. Onks sun niinku joku niinku termostaatti tässä sun suussa? Pystyt sä olemaan niinku vaikka 2 sekuntia hiljaa? Tuolla on jotain jengiä vittu. No mulle tuntemattomia. Siellä oli noppakorollaus poikalla. Vähän kierteet. Pitää laittaa ne kiertä. Et kaikki eristeet on kunnos, tulpat on kunnos, johdot on kunnos ja mikä vitusti kaikista tärkein. Kuski on kunnos. Tässä leipäuunia tälttöön. Eikä vaan, leipäuuni ykkönen täältä penkiltä. Sinne mahtuu, mennä vaan. No. Leipäuuni kakkonen vastaan lipsosta vaan sinne. Omaan koppiin. Mä haluan, että sä käyt hakemassa mulle teippiä Ranskasta. Teippiä? Mitä ihme teippiä? Eihän tätä ole edes olemassa. Tää on ihan myytti. Ei. Ai sekin on myytti, että sä oot täällä Vantaalla teinipesiä. No, se jää meidän väliseksi, jos voidaan tehdä hommaa. En mä oikeesti pysty tällä. Se on ihan mahota, en mä pysty. Tuo oli heitä toi vantaalainen ulos. Meillä on kiire juppaa. Johnny! Mitäs nyt kun on sama työnantaja, niin pitäisikö laittaa joku rundi? Käydään heittämään mäkkärin rundi. Pystytäis kato tutustua ja heitetään vähän läpyskää. Niin. Onhan meitsi näitä henkivartija juttuja tehnyt aikaisemminkin silleen, että eihän tää mikään Amerikan teppu on tulla tänne näin. Mitä jos nyt vaan vartioisit sitä omaa henkeensä? Kauan saattaa. Ei muuta kuin kytkentä alas ja ykköstä silmät. Joo. Lyritehdas. Tokalta. Se lähtee aina toka. Ensimmäiseksi katsotaan, että kaikki on tallessa. Sieltä lähti heti ensimmäisen. Boosti on tullut. Boosti on selvinnyt. Veny on selvinnyt. Oranssi 5-senttinen on sentinyt. Selvinnyt, jonka sisällä Red Pro. Ja yksi tärkeimmistä tietenkin. Filmiteippi.
Eli teippiä ennen boostia. Kalvo on tietenkin tehty tehtävä. Alright, hyvin tehty, Teddy. Woo! Tää ei kuulu mulle. Sen sä voit saada takas. Nyt on aika mennä nukkuu sit vaan, et huomenna rankka päivä, että tässä on jetlag ja kaikki päällä, että sammuttakaa valot sitten, kun ootte duunannut. No, moi. Vittu, tää on kyllä outo. Tu es Johnny? Yeah, I'm Johnny. Ok, tiens. Ah. C'est affreux. Vraiment, vraiment affreux. Oui, oui. Merci, merci. Au revoir. Bonjour. Heittikö sitä seksi, seksi? Wow. Rakkauskirjettä pukkaa. Taas uusi musta kissakortti. Mä olin ruus ulkovessan edessä kello 12. Okei, työt siis alkaa. Tässä näin sit vaan Venäjällä. Mitä hajuu, mitä tapahtuu? Hyvännäköisiä mimmejä tulos tosta. Ja kaikki aina. Hetkinen. Johnny. No moi, joo. Hetkinen, enas vähän. Pitää odota, sano uudestaan. The station. Station 13. Halo, no eiköhän se onnistu. Mut hei, mites mun kalvo vielä? Pitäis saada... Halo. Joo, uutta tapaamispaikkaa sitten vaan. Ne ei hirveesti aina informaatiota näköjään. On vähän semmonen fiilis, että teille tuosta musta lesken katseet pääse karkuun. Tuntuu, että koko ajan vaan hiilostaa ja hiilostaa. Tai sit se on aurinko. Lähetään vetää. No aina paha, kun ei tiedä, onko ambulanssi vai poliisi. Okei, loppu. Kaikki hyvin, jatketaan. Wow, wow, wow. Kuuluuko? Kuuluuko? All right. Sen ennen kuin mä lähden valottaa Pariisia mun teipillä, ennen kuin mä teen mitään kiinteitä teippausta tai mitään, niin mä aion tehdä linnan teipit valmiiksi. Elikkä sitten ainakin tietää, että onnistuuko boostaus vai ei. Elikkä tässä on boostiteippi, tää on negatiiviteippi, elikkä filmiteippi. Elikkä tää teippi on tarkoitettu siihen, että tää boostataan. Tää ei saa altistua valolle, ja nyt mua vähän huolestuttaa, kun tässä on tää suoja folio päällä, niin lentokoneessa on heitelty, tohon on tullut tommonen reikä. Mua pelottaa, että tää on valottunut. Okei, nyt on roskis täällä vettä. Näyttää hyvä. No niin, kato. Helvetti. Hemon perse.
Se on kato tohon reijän kohtaan ruvennut valottaa. Ton verran meni kallista teippiä nyt pilalle. Ei mitään. Teippi sanko. Rich Lions forever. Nyt ei voi tehdä sit mitään muuta kuin laittaa peukut pystyyn ja odottaa, että teippi turboo. Se on sen merkki, että se on onnistunut. Et sit kun teippi näyttää Anita Hirvoselta, niin kaikki ok. Korvapatsas, Ranskan oma korvapatsas. Vähän erinäköinen kuin Tixin korvapatsas. Se kumpi on siistimpi, niin on sitten ihan makuasia. Se on vähän paha tämmöisessä mestossa, missä ei ole ennen käynyt, niin ei oikein tiedä, että mihin. Sitä tehdä suunnitelma tavallaan tässä samassa tilanteessa, kun menee. Elikkä vaatii ihan sairaasti älykkyyttä. Mun pitää niinku kaksi kertaa ajatella. Teippaus ja suunnitelma. Lähetä menee. Hallo. Siinä on hyvä seinä, se on siellä pisulaarien edessä, niin jengi joutuu tuijottaa. Puhdistetaan vähän pintaa. Tää on tuttu homma. Se on hyvä aine, että se on puhdas. Tsekkaa, tässä siis näkee, tää on liian tää on ihan sikarasvainen. Se teippi ei niinku jää tohon. Se... Nää ranskalaiset seinät onko ranskalaiset miehet, nää on niinku vaan liian rasvasia. Se ei oikein suostu pysyä tossa. Nyt se pysyy, mutta se on... Salut. Joo. Salut. Näitä menee. Ja näyttää siltä, että boosti on kerrankin toiminut. Eikä se on vähän niinku tommosta joulukinkkuu läpsyttelis. No niin, sieltä se kato alkaa tulee. Kuvapas vaan tota noin. Ai, sieltä. Tää on niinku kun tiedät, teippi syntyy. Ja mä oon kätilö. Kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Putsataan pumpulilla, otetaan nää boostin jäännökset tästä näin. Miksi pitää putsata pumpulilla? Miksi pitää putsata pumpulilla? Totta kai sen takia, ettei tuu klommoi. Mitä kysymyksiä? Siinä se on. Mwah! Rich Lions oma boosti. Toimii kuin sävellys. Fiilistä vähän laskea tähän hetkellä totaalisesti. Tää on mun keikka siis, että mun pitää lähteä nyt metsästä sitä Le Chateau, eli musta kissaa. Pistää hiljaiseksi. Let's go.
Tää tunneli on kuulemma tämmönen paikallinen teippidiilausmesta. Nyt on hiljaista, mutta illalla tää kuhisee sekä käyttäjiä. Tästä just huomaa sekakäyttö. Yhtäkkiä ihan hiljasta. Oudon hiljasta. Kuitenkin mustakin saa aika arvokasta, että jos joku näkee, kun annan sitä messissä, niin tää varmaan tulee moloa aika nopeasti. Tulee ohari ohi, joku ohari ohimoo. Ja sen jälkeen ollaankin sit sen verran sekaisin, että voidaan mennä samaan TV-ohjelmaan vappupimien kanssa. Kannattaa vaan pysytellä näillä pääteillä tavallaan, tai isoimmalla, ettei lähde tänne sivulle. Ja me tekee just silleen, että auto ajaa 3 kertaa ohi ja 3. kerralla ne kaikki poppaa vaan ulos ja vittu ryöstää sitä. Tää on ohjeitten mukainen paikka, tänne mennä. Hei, älä tuu tänne kuva. Älä, ne voi ottaa kato pultti, kun menee asuinalueelle. Älä jää siihen. Так, заходи, заходи. Блять. Понаехали здесь, блять, все какие-то, блять, мудаки просто нахуй. Так. Я чё-то но? Да ёбаный в рот, этот французский меня так заебал нахуй уже, блять, я сказал. Так, лента, клейка лента, да? Клейка лента. Короче, это будет 5 штук. Ты знаешь об этом? 5 штук, ёпта. 5000. 5000 евро. Yeah, I have money. Ага. Давай, давай. Ёбаный. Рот, блядь, эти евро, эти фантики, нахуй. Так, все, на. На. Все, и пошел нахуй отсюда. Все, пиздуй, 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 пиздуй. Все. Так, иди подрахай маму. Пока-пока. Ай, тот туляку. Да, что, а какой? Non, non, finlandais, finlandais. J'en ai rien à foutre, je t'ai vu faire le trafic ici. Qu'est-ce que tu fais là? Non, non, non. Il est où ton bâtiment? Il est où ton bâtiment? Let's go, let's go. Tu filmes, toi? Non, non, non. It's not okay. Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Non, non, non. À la couva, à la couva, à la couva. Je parle pas comme ça. You speak English? Any English? Non, non, pas English. Let's go, let's go, let's go. J'ai jamais vu ta gueule, moi, ici. Jamais vu ta gueule. Ok, ok, ok. Ok. Reviens-toi. Toi, t'arrête de fumer, toi. Va, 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 va. Tu reviens plus ici. Ah, il est ok. Mais toi, t'as une sanaka. Frère, vittu. Kale juoksi, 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 juoksi. It's ok, it's ok. Te vittu. Vittu, miten kuuluttava. Eli nyt pitää tarkistaa, että kissa on oikea kissa, ettei ole tullut tyyliin perunajauhopussiin. Mä en ole ikinä ennenkään tätä teippiä nähnyt, meillä sillä alkaa oikeesti vähän niinku flipperi menee päälle. Jumalauta! Mä en ole ennen tätä edes nähnyt, siis tää on hillittömän kokoinen. Tää ei ole mitään massateippiä niinku, että näkee tän kädenjäljen tässä näin. Voi olla, että pienet kiinalaiset lapset on näitä hipelöinyt jossain mafian takakellarissa. Ja mitä sileä tää pinta on? Se on just kun siinä on eläinen rasvaa, se on niin tuoretta. Oikeesti, sillä oikeesti vasta... Tää on niinku teflon pannu. Tää kierrotaan yleensä just tälleen niinku mä luulinkin, niin... Tähän julisteeseen. Le Chanon julisteeseen. Mikä on kabareen juliste? Se oli ihan hullu tämmöstä kabareen aikaa 1500-luvulla. Ei, 1500-luvulla. 1900-luvulla. Milloin se on? Milloin kabareita? Mafia pyöritti kabareja, laitoksia, teattereita ja tällaisia. Oli just jongleraavia kääpiöt joka puolella ja just se, mut kunnon vaudeville aikaa. Business ei ollut vielä juutalaisilla. Siellä oli mielletty kilpailu kaupungilla näistä eri kabareista, niin se joutui kehittää semmoisen teipin tälle se mainos julistelee, että näitä julisteet ei saa yksinkertaisesti pysty repii irti, kun kaikkia julisteet aina revittiin irti, että saatiin oma juliste tilalle. Kimottais tosi paljon lähteä itse teippaa tuolla teipillä, mutta ei vaan voi, koska tietää, se
että on niin paljon rikollisuutta ton teipin taustalla, että siitä joutuu aina vaan kuseen, jos tota teippiä käyttää. Se on vähän kuin panis Jasmin Mäntylää silleen, että kyllä sen voi tehdä, mutta ei sit kenellekään kannata kertoa. Lähetä mennä. Mulla on tossa päiväkirjas mun ja Rich Lyonsin viimeinen puhelinkeskustelu. Tää menee näin. Se puhuu englantia mulle, mut mä suomennan tän. Johnny, oon menos teippaa kuninkaanlinnaa. Jos sen tulet tai epäonnistun, jatka sinä. Tossa mun meni vähän sekaisin, kun mä itse puhun niin hyvää englantia, mut silleen aika selkeät ohjeet, että... Katsotaan sit suunnitelmaa. Tuohon naispatsan eteen, mistä mun piti alkuperäisen suunnitelman mukaan aloittaa teippaus, niin on tullut aidat ympärille. Joten mä joudun improvisoimaan ja aloittaa sit ton valkoisen pakettiauton takaa. Siis tää voi olla ihan hyvin samoja vartijoita, jotka on ampunut Rich Lyonsi tonne noin. Just tonne tornille. Miten tuonne pääsee enää teippaan mitenkään? Tsekkaa paljon siellä on vartijoita. Onks niille sinko? Tää on pelottavampaa kuin Dannyn comeback. Tsekkaa mitkä aseet niillä on. Mitkä täys automa. Tää nyt menee, älä kuvaa. Kyllä huomaa, että älä vittu kun... Mulla hermostuttaa. Mä alan taas kiroille. Mä sais kiroilla. Psykiatri on sanonut, että mä en saa kiroilla. Tuntuu, että alkaa tulla taas astma. Tää on niin suuri mulle. Nyt taitaa, tulla, nyt, nyt taitaa tulla meidän luo. Taitaa kuka? No noin partijat. Lähetä menee. Pitää mennä johonkin vähän piiloon. Tuijottaako spitaalista? Mitä? Tässä on oikeastaan aika lähellä se paikka, mihin Rich Lyons on kuollut. Että voitte hyvin kuvitella, miten jäätävä fiilis on tällä hetkellä itsellä niin kuin päänahassa. Et jos kuuluisin kirkkoon, niin soittaisin Päivi Räsäselle. Mutta Päivi varmaan sanoisi mulle vaan, että älä mene miehenkaan naimisiin, muuten kaikki on hyvin. Paua! Paua! Okei, lähdetään teippa. Okei, let's go! Tänne ei saa vittu yhtään mennä nyt. Tässä on ränni! Vauhdilla! Lähetään kivestä! Vittu! Mitä hajoo? Eikö pysy yhtään? Mitä vittu? Ei vittu, hane! Vittu tästä tulee sakot! Tuonne, hane! Älä juokse vittu pelle! Miksi se jäänyt siihen?
Helvetin boosti. Ei tää toimi. Pakko kokeilla jotain muuta. Kerkes hävitä. Vitsi mikä kebardi. Juoksi aivan täysin. Se oli aito naisteippaaja. En oo ikinä ennen nähnyt. Transuteippaajia oon nähnyt. Niitten kai joskus vähän ollutkin jotain. Taimassa ladyboyteippaajia. Niitten kai haluisin olla joskus jotain. Mä teen houkuttimen. Perusteippi houkutin. Silloin kärpänen jää paperiin. Tää houkutinto on toiminut niin kauan kuin mä oon ite teipannut, että teippaaja ei ole teippaaja, jos se kävelee tän ohi ilman, että se tekee tähän slämyä. Se on siinä ikuisesti. Tai niin kauan kuin paperi kestää, mutta jos se tekee McDonald's-paperit samalla tavalla kuin hampurilaiset, niin 200 vuotta. Nyt lähdetään menee tässä näin, mä menen piiloon kattoo, kun houkutin tekee työnsä. Mun ei tarvitko vähän sliipata. Eli väijy, eli vaklata, eli tuijottaa. Mene pois edestä. Hankala tehdä mitään, jäpä edellä. Tulis nyt. Olonko jouluna? Pettynyt. Siellä on. Jäiki. Sohaavis. Mene. Mihin? En mä asu täällä. Tänne. Tänne. Skytä.
Hei, pistät kamera pois päältä oikeesti. Pistä kamera pois päältä. Hei oikeesti nyt, älä hippe, nää ja ronkkaa täällä. When you say goodbye and you walk away, I know the words that I'm meant to say. Hei, istu alas. Istu. Haluatko vettä? No, joo, pistä se. Mä näytän sulle yhden jutun. Jos sä sattuisit olemaan oikea tyyppi tämmöseen keissiin. Siis vittu, onks tää Eiffel-tornin teippaussuunnitelma? Get the fuck out of here. Mä en oo ikinä kuullut, että kukaan teipannu Eiffel-torni. Niinpä! Eli oot sä nää laskut ite tehny? Okei, siis mikä rulla? Tässä on pyörimiskitka 0,5. Onks se niinku minuuttia, sekuntia? Siis hetkinen, täällä on niinku... Täällä on tukivoima, liukukitka kerroin. Joo. Eli toi on niinku se peruslähtö, kun periaatteessa niinku se... Mä oon kelannut, että siinä vetäis kaiteen. Peruskaide, joo. Joo. Mut sitä on mikä tää niinku... Mä en ymmärrä, miksi sä lasket liukukitka kerran. Eihän näitä on laskettu sitten niinku 80-luvun. Millä koneella sä oot ajatellut tää tehdä? H-kympillä. H-kympillä? Mulla on tää. Ei jumalauta. Toihan on ihan 80s. Star Trekis käytettiin noita. Tätä siis, mä oon aina käyttänyt. Siis toi pitää tehdä H11. Miksi teit paha H11? No ensinnäkin, tää on mun ainoa kone, ja toisekseen H11 sä et saa tonne torniin vietyä mitenkään. Mulla on H11. Lupaan. Jos mä lähden, jos mä autan sua, mä voin antaa sulle, tai jopa itse kuljettaa H11. Siis milloin sä oot suunnitellut, että sä teet tämän? Huomenna. Huomenna? Älä saatana. Et huomenna. Mikä sulla on siis pakkosuunnitelma? Tärkein. 5 asiaa pitää muistaa, kun tekee suunnitelmaa. Tässä on Eiffel. Joo. Ja tässä on sotilaskoulu. Okei. Okay. Eli mikä tahansa periaatteessa muun suunta. Mä ajattelin, että tosta rantaa pitkin, mut eri suuntiin. Ja nähdään sit seuraavana päivänä. Okei, teippikone jäi turvatarkastukseen. Mä teen patongista bokseri.
lähtenyt mopolla moottoritielle. Ei pysty. Taisi olla vähän liian iso toteutus. Mä tiedän, että siitä tulee nyt tommonen hälytys. Mitäs nyt seuraavaksi? Ja meitsi kelaili että meitsi menee nyt, mä ajattelin oikeesti tehdä yllätyksen sille Jasminille. Että mä ensinnäkin mä ajattelin, että mä pukeudun vähän paremmin huomista varten, koska se on tulossa huomenna tänne. Ja sit mä ajattelin, mä käyn ostaa vähän ehkä viiniä, ehkä siideriä, ehkä bissee. Mut totuus on se, että rahat riittää vaan halpaan kuohuviiniä, elikkä se me yhdistää ne kaikki. Ja pistetään vähän parempaa kletjuu. Ja en mä tiedä, voisiko sitä sanoa, että Johnilla on tiedossa treffit. Toivottavasti Jasmin dikkaa tästä. Ainakin punainen on sen väri, kun se teippaa aika paljon punaisia. Tulee romanttinen Johnny pintaan. Tuo karismaa, tuo karismaa. Hetkinen, onks toi? Niin siis toi on niinku... Jasmin on tuolla noin. Mitä helvettiä? Näyttäähän satanisti toi jätkä, mitä? Niin mä vaan kelailin, että... Vetääks me jotain kialata? Mä vaan kelailin, että meistä olisi voinut tulla jotain, ehkä jotain snadi säätöä. Mutta tuntuu, että oli kuitenkin semmos tatsia tossa muijassa. Ehkä toi on joku se faija tai jotain. Tai en mä tiedä. Lähetä mennä. Miten nääkin aukeaa? No, ei mitään. Pidetään kotibileet sitten yksin. Mä en ennen bileitä pitänyt yksin. Se on mikä ongelma. Ootas. Et syöttää ravintolassa jotain miestä, joka on todella iso kokoinen. Et mikä se meininki on niinku, että onko se niinku ok syöttää? Kyllä se aika romanttiselta näytti, en mä. Selkäranka kasvaa. Hän ei ikinä luota naisen sanomatta vanhan. Ei mitään, huomenna lentolippu himaa. Ja... Kyllähän mä annoin sit, tiedätkö, kaikki mun rannepinkit ja kaikki, tiedätkö. Puhuttiin boosteista ja sitä teippiä tarvinnut boostaa, mutta... Vähän flirttailin, että meitsi kiinnostui ja... Sitten, onpas kummaa sattumaa, että tavatte, että mun pitäis mennä huomenna teippaan Eiffeltorniin. Oo, mun frendi petti sille, joo, frendi. Sitten, joo, kiva, no onnistu. Joo, no mitäs nyt, ei nähdä huomenna, mutta sitä ennen kuin käy paneen vittu 200 eri miestä. You are my... Mennä vittuun! Lähe vittuun se kameran kausi! Mitä sä teet? Hei, älä nyt tule siihen neuvon vittu. Tää mikä vittu pikkulasta. Kasvikastirilleppu. Mä en ota ainakaan mitään vastuuta tosta. Läyt sinun silmäsi.
tässä viereen. Saat täällä Vantaalla teippipesiä. Se jää meidän väliseksi, jos voidaan tämän hoppa. Oksu se teippi! Sä näytät, että sulle ei ole sitä teippii! Mä sanoin, että sä mokaat tän jut! Pistä nyt takkotukkasen assus kiinni. Niin onko sulla se musta kissa? Ei oo, tuli ihan pieni ongelmi. Pieni, siis sulla on ollut pari pulmaa ehkä tähän asti. Mut nyt sulla on ongelmi. Hyppäät sinne autoon. Ja hei, lerppähuuli! Sinä ailet mun perässä. Kipin kapin sinne kapysiin. Lerppähuuli ulos. Lerppähuuli ulos. Kamera Heikki kans. Tänään on hullut päivät. Pannaan kaksi yhden hinnalla. Noniin. Sä oot jossain onnistunut. Siis toi ei liittynyt mihinkään tähän salakuljettamiseen. Mä tein ton omalla ajalla. Älä ota tosta herneitä enää. Missä teippi on? Mulla ei oo sitä teippiä. Meillä on sun lapsi. Noni. Lapsi? Ei mulla oo lapsia! Ei toi oo mun lapsi! No! Herra Jumala! Noni! Palata se johonkin. Miika, otat solista kiinni. Hei, otetaan ihan rauhasti. Tässä on musta leski. Sulle saat nimeni. Luonnollinen kuolema. Auto oli mikitetty. Kytät oli seurannut jo jonkun aikaa. Sen takia ne osas tulla paikalle. Et mä todistin oikeudessa mustalaiskeen vastaan. Sen takia mä sain ite vaan vuoden tuomio. Onneksi kytät ei saanut tietää, että mä oon teipannut Eiffeltornin, koska silloin mä olisin varmaan istunut koko loppuelämän. Et mä jouduin tekemään niinku kyttien kanssa yhteistyötä. Ja pro. Katoppa. Wow! Kättä päivää. Päivää. Terve. Siinä sulle tulijan. Mikä tää on? Se on ananas. Onks tää edes kypsä? Anna se jaksat valittaa. Kai se kypsyy, kun sille antaa aikaa. Parempi niin. Mitä teet? Mä olen purjehduskurssilla. Tää on tosi kiva. Tuuks sä mukaan? Venä mä mietin. Herra Jumala, Juike, mitäs teet? No. Mitäs teet täällä? Täällä voi olla kyttiä. No, niin, mä tiedän, vittu, kyttä. Tää on vaihtoehtoja. Saa täällä joko tää vittu kurssi tai sit linnaa.
Ei se dilkkaa enää steppi. Häh? On liian kuumaa steppi. Hei, oheen tulee. Kättä lippaa. Ääre toinen Airo. Hei, Sansoni. Helvetty. On se Johan? Tai on se mä menen sua pattoon? Hei, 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 hei. Suomen ruotsalainen teippaaja. Johnny. Sun täytyy nyt rauhoittua. Johnny, rauhoitu. Mitä vittua? Hei, Johnny. Johnny, kuuntele, samas kuuntele. Äänesti. Katso mua silmiin. Juhanilla ja meillä on samat geenit. Tuleeks Juhanestakin kali? Mitä sä selität? Sun veressä on suomenruotsalaisuus. Sun äiti on suomenruotsalainen. Mun äiti ei oo suomenruotsalainen, mä tiedän. Tiedäksä, vuonna 71 aurinko paistoi samalla tavalla kuin nytkin. Tiedät, miten paljon mä haluan olla merillä. En tiedä. Suomenlinnan lautta, Ingrid, minä. Se oli lopputulos. Sinä. Rakkauden hedelmä. Hei, ei jumalauta. Sun äitis on kuollut. Mä olin hautajaisissa. Tää? En mä saanut sua kiinni, eihän sulla duunia eikä mitään. No mä olin vankilassa! Mä sain perinnön haltuuni. Ja sun osuuden. Pale. Haluatko sä rahat nyt? Mä haluun rahat. €7.52. Älä poika räppää niitä. Avaa vaikka pankkitili. Joo. No. Tiedätkö sä, että talvella on pressan vaalit? Mä oon siellä ehdokkaana. Ja mä äänestän. Niinpä tietenkin. Mä oon teettänyt flyereita. Näitä on 500 000. Näitä pitäisi teipata joka ikiseen sähkötolppaan. Joka ikisen pihakoivun kylkeen. Mutta ei miesten vessoihin. Haluaisin ottaa duuni vastaan. Ei. Maanantaina pitäisi olla revi. Soitaksä mulle? Netistä löytyy mun puhelinnumero. Soita!